mistä tämä kaikki tavarapaljous on tänne takalootaan päässyt. Aika hyvin mahtuu. Ja tietysti minäkin. Katsotaan, pari viikkoa ollaan oltu, ettei olla oltu veneellä, siis työt ja elämä on haitannut harrastuksia. Ja katsotaan, jos huomenna päästäisiin pikkuselle reissulle taas. Tarkoituksena oli mennä Sumiaisten kupeeseen. Siellä on sellainen Petäjäsaari, mistä pitäisi löytyä sauna ja niin edespäin. Mutta ei ole käyty ennen siinä saaressa itsessään. Ollaan vaan ajettu ohi. Katsotaan sitä ennen kuin tää Suomen kesä nyt on näinkin lämmin niin kuin se tässä heinäkuussa on. Että yöllä menee kumminkin sinne 10–12 asteeseen lämpötilat, niin jos nyt saataisiin tätä lämpäriä vietyä eteenpäin, että pystyttäisiin mahdollisesti lämmittämään veneen sisuksia ja tietysti ilmanvaihtoa parantamaan siinä sitten samalla. Niin katsotaan, jos saataisiin kytkettyä toi ilmaputki ja sähköt tonne. Ja saatiin tollanen ankkorliina hommattua myös ja tänne puolelle tulee toi meidän 7,5 kilon ankkuri telineeseen. Niin saadaan peräankkuri ja keula-ankkuri päivitettiin 10 kiloseksi ja 5 metrin lyhytlenkkisellä ketjulla. Niin ehkä me pysytään paremmin pohjassa ja saadaan nukuttua rauhallisemmin ankkuriyöt. Ei sillä, että olisi raahautunut ankkuri perässä aikaisemminkään, mutta varmuuden välttämiseksi. Katsotaan, mitä tälle asialle nyt sitten voidaan tehdä. Erroria heittelee vaikeuksien kautta. Tai vaikeuksien, mutta polttoainepumppu oli väärinpäin, niin on ihme, ettei polttoaine mene oikeaan suuntaan. Testikäyttöä ja katsellaan, että lämpötilat pysyy kurissa kaikissa semmosissa osissa, mitkä ei saisi lämmetä. Lisää tulevaisuudessa. Aamutoimien jälkeen kello rupeaa olemaan 1:30, niin kai sitä on hyvä jo syödä lounasta. Niin, päästään sitten lähölle. Elikkä lähdetään kohti Sumiaista. Elikkä sehän sijaitsee Matilan virtaa vastapäätä niin kuin käytännössä. Elikkä mennään tonne niin pohjoispäähän Alakeitelettä kun päästään ja sitten käännytään oikealle. Elikkä itään kohti, niin sieltä löytyy Sumiainen ja sitten se Petäjäsaari. Katsotaan, kun saadaan ensiksi savustettua nämä meidän ruuat, niin sitten päästään syömään. Perinteitä noudattaen, kun päästiin laiturista irti ja tilaa oli, niin tuli purjeet nostettua. Lähtökohtaisesti pitäisi olla tuollaista itätuulta, perustuulta 2-3 metriä sekunnissa ja puskissa tästä 6 näytti tossa, mutta ruvetaan olemaan siinä kohdillaan, että kohta puoleen pitäisi ruveta, tai onkin jo vähän kääntynyt tonne pohjoiseen suuntaan toi tuuli, eli mikä tarkoittaa meille tietysti sitä, että vähän enemmän on vastasta tässä meidän reitillä, mutta mennään purjeilla niin kauan kuin se on mukavaa ja järkevää. Oikolukija taas huomautti tuossa vieressä, että länsituulihan se tosiaan oli kautta on.
niin, reko lähti, jäi taakse ja matka-aika oli ehkä sellainen 40 minuuttia noin suurin piirtein. Nyt päästään vähän enemmän sivutuulessa tonne Aution selälle ja siihen Ukonsalmeen. Hyvää vauhtia ollaan tultu nytkin 4,5 suurin piirtein. Päästellään menemään. Ei tässä hätää niin kauan kun se tuuli ei käänny tuonne pohjoiseen. Ja luoteesta länsi kautta luode suunnasta tulloo nyt tuuli, niin sehän sopii hienosti. Ei tässä niin mennään eteenpäin. Heinäkuun 22. päivä ja Suomen kesä on parhaimmillaan. Talvihuppari päällä ja lämpöä ei varmaan ole 20 astetta. Muistuttaa hyvin etäisesti viime kesää, kun Lahden reissulla oltiin, niin aika lailla viileitä kelejä oli. Mutta jospa sen vielä elokuun puolella antaisi vähän lämpöäkin. Katsotaan, nähtäväksi jää kuinka mennään. Mutta muistaakseni seuraava selkä on härkin selkä, ukon selkä. Tässä juuri siintää takana, niin se on selvitelty vähän kevyemmissä tuulissa kuin mitä aikaisemmat selät. Mutta katsotaan miten härkin selkä tuo tullessaan. Siinä pitäisi olla myötätuulipurjehtimista. Ohittavan aallot tuli siinä. No niin, Petäjäsaari saavutettu. Ja poijupaikkojahan täällä oli 2 kappaletta. Vähän oli hyvä etäisyys, eli isokin vene pääsee hienosti tähän näin, kun olisikohan tuossa nyt 14 metriä köyttä perässä. Niin saatiin pohju siitä, eli jouduttiin jatkamaan köyttä perinteiseen malliin. Mutta täällä pääsee saunomaan ja rantautumaan. Petäjäsaari on kohtalaisen iso, eli täällä nyt ihan kunnolla pystyy tutkimaan paikkoja. Kerettiin käymään tuossa jo saunassa, täällä sellainen vähän leikkimökkiä suurempi sauna, mihinkä nyt justiinsa 2 aikuista ja 2 lasta mahtui ihan hyvin. Löytyy tuolta tommonen ruokailuryhmä, jos näin voi sanoa, että siinä voi, ja nuotiopaikka, että siinä voi grillata ja syödä. Lisäksi löytyy tämmönen kota täältä. Ja aika hyvin on nämä rannat semmosia niin kuin veneilyystävällisiä. Että ainakin moottoriveneellä pääsee kiinnittymään aika moneen paikkaan, ettei tarvii edes tohon laituriin tulla. Ja tässä tosiaan tää kota, missä nyt meinattiin vähän ruokaa tehdä, että
ei tehdä tuolla kaasugrillissä. Ja tuolta näkyy toi rantasauna. Ja siinä eessä ihan hyvät uintimahdollisuudetkin. Ja joo, syödäänpäs vähän iltapalaa. Petäjäsaari niin sijaitsee Sumiaisten ihan tuossa läheisyydessä. Eli ei tästä nyt varmaan mailiakaan ole tuohon Sumiaistiin. Että sieltä ainakin helppo tulla. Ja Matilan Virolle olisiko nyt sitten pari mailia matkaa. No ehkä vähän enemmän. Olisiko 5. Kun otetaan se Matilan Virran suorat siinä ja niin edespäin, niin kyllähän siitä matkaa tulee. Mutta kohtuu lähellä Matilan Virrasta. Ehdottomasti sellaisen vierailun arvoinen kohde, jos tämä ja Viukari ja niin edespäin, jos täällä Keiteleellä, Ala- ja Yläkeiteleellä järvellä sitten tulee pyörittyä. Huomenta. Täällä sitä Honkasaaren rannassa, eikö se näin ollut? Ei. Petäjäsaaren rannassa. Niin, huomenta. Täällä sitä Petäjäsaaren rannasta heräiltiin. Ja diesellämmittimen ensimmäinen tällainen testikäyttö. Yllättävän hiljainenkin, kun luukun laittaa kiinni, että ääntä tulee pikkasen lisää, kun luukun avasee. Mutta nythän se on siis tuossa normaali työvaiheessa, eli käynnistysvaihehan on mennyt jo ohi. Ja ihan positiivisia juttuja. Kun lämpötila on säädetty oikein, niin ei ainakaan tuu pakokaasutkaan ei ole niin lämpöiset, etteikö siinä kättä pystyisi pitämään päällä tai edessä, niin voisi nyt olettaa, että mikään paikka ei lämpene niin paljon, että olisi syttymisvaaraa. Eli ihan hyvää käyttöä saadaan sille nyt. Pikkuhiljaa voidaan testailla, että tulee luottoa. Häkävaroitin meiltä nyt tästä reissusta unohtu, niin ei ole sitä laitettu yöksi päälle, tai ei nyt ollut tarvettakaan yöllä, että sen verran lämmin oli kumminkin, kun saatiin luukku silleen, että toi yläosa vaan tuosta hengitti, oli pyyhe siinä päällä, että siitä vähän vaihtui ilma. Mahdollisesti. Mutta jatketaan aamupala touhuja. Ja niin jäisi Petäjäsaari taakse, tai ei nyt ehkä ihan vielä taakse, tuossahan se sivulla möllöttää. Mutta purjeilla päästään taas kivasti eteenpäin. Ainakin se yksi kapeikko, ehkä kaikki kapeikot tarvii moottoroida tuulen suuntaan, vähän semmonen, mutta sehän näkyy sitten totuus, kun päästään paikan päälle. Nautiskellaan nyt hiljaisuudesta, kun voidaan.
No niin. Sittosalmi selätetty moottorilla ja ajatuksia tästä hetkestä, että vastatuulipurjehduksessahan ei sinänsä ole mitään vikaa, jos on tuulta. Eikä kevyessä vastatuulessahan se on tosi ärsyttävää, kun ei niin kuin päästä liikkeelle millään. Mutta sitten jos on sellainen sanotaan 4-5 metriä sekunnissa sitä vastatuulta, niin sitähän se matkanteko kumminkin etenee, vaikka nyt vähän siksakkia joutuu tekemäänkin, mutta ei tarvi arpoa ja menettää hermoja, että kun lillutaan melkein paikallaan. Tänään toi tuulen suunta ainakin tuossa ennen Sittosalmea niin äkkiseltään sen 20 astettakin vaihteli puuskan ja perustuulen välillä, niin se aiheutti vähän omaa juttuaan, niin kuin täällä järvellä tietysti perinteisesti tapahtuu. Nyt teki tällainen purjehdusomainen vitsi, että tuonnehan me ollaan menossa, mutta tähän suuntaan nyt joudutaan ajamaan. Mutta katsellaan käännöstä kohta. Tässä välissä on, kun on tällainen semirauhallinen hetki, niin on hyvä vähän grillailla. Positiivinen juttu myös tässä hetkessä on tietysti se, että aurinkokin on meidän mukana. Että hetken aikaa lämmittää, niin kuin heinäkuussa pitäisi vähän lämmittääkin. Kuinka monelle on tuttu fiilis, että pyöräillessä ihan sama minnekään nyt, niin aina on vastatuulta. Niin vähän samanlainen efekti on nyt täällä. Käännyttiin 90 astetta ja silti on vastatuulta. Minkä sille tie? Mielenkiintoisella paikoilla on kalastaja Elmerin verkot kun väylällä. Kohta satama jo näkyy. Rekolahden edustalla kohta puoleen. Rekolahden edustalla vihreä lateraalimerkki, niin se meidän pitää kiertää, mutta aika lailla kevyttä tuulta taas. Hyvin on vaihtunut tuulen suunnat etelästä pohjoiseen välille tässä meidän paluureissun aikana. Stoppenhär. Vaikka nyt on ollutkin vähän tällaista pilvistä, tänään on saatu vähän auringonpaistetta, niin akku on ollut koko ajan kyllä melkein täynnä. Että ei tuo jääkaappi nyt ihan mahdottomia energiaa vie. Että varmaan aika lähellä pitää totuutta se, että se 34 ampeeria oli valmistajan arvio 24 tunnin kulutukselta, niin ei se nyt varmasti ihan hirveästi pielessä ole. Hyvä hankinta siis. Puksutellaan kohti kotisatamaa, ollaan tässä tosiaan Rekolahti näkyy tossa noin, niin se 2,5 mailia lähes tuulettomissa olosuhteissa, niin puksutellaan kotisatamaa. Kiva jos oot katsellut ja varsinkin jos oot jaksanut katsella tänne asti.
mitään, kun se on moro. I'm alone here on my island, floating in the sky. I'm high above the world I used to know, and I'm far from any danger, safe from any failure. Guarded, I found shelter in the storm. I'm hiding in the blue, safe between the clouds.